Tietosuoja ja henkilötietojen käsittely. Mitä tarkoitetaan tietosuojalla? Miksi tietosuoja on tärkeä modernissa digitaalisessa yhteiskunnassa? Tietosuoja tarkoittaa henkilötietojen suojaamista luvattomalta käytöltä ja käsittelyltä. Modernissa digitaalisessa yhteiskunnassa tietosuoja on tärkeä, koska henkilökohtaiset tiedot, kuten talous- ja maksutiedot ja potilastiedot sekä sijaintitiedot, voivat vuotaa verkkorikollisen käsiin. Ne keräävät näitä tietoja taloudellisiin, henkilökohtaisiin tai muihin tarkoituksiin. Joten sekä organisaatioiden että yksityishenkilöiden on huolehtiva omasta ja asiakkaidensa yksityisestä ja tietosuojasta. Mitkä ovat keskeiset lait ja säädökset, jotka säätelevät tietosuojaa Suomessa? Esimerkiksi GDPR, eli GDPR, General Data Protection Regulation, on EU:n laajuinen asetus, joka säätelee henkilötietojen käsittelyä ja GDPR varmistaa läpinäkyvyyden, suojaa yksilöiden oikeuksia ja asettaa tiukat vaatimukset tietojen käsittelylle. Tietosuojalaki 1050-2018 on kansallinen laki, joka täydentää GDPR:ää käsittelemällä Suomelle erityisiä kysymyksiä, kuten tietojen käyttö työntekijöiden kohdalla tutkimuksessa ja julkishallinnossa. Työelämän tietosuojalaki 759-2004 sääntelee työnantajien tapaa kerätä ja käsitellä työntekijöiden tietoja, mukaan lukien valvontaa, taustaselvitykset ja suostumus työpaikalla. Laki henkilötietojen käsittelystä rikosasioista 1054-2018 kaataa lainvalvontaa ja oikeusviranomaisten henkilötietojen käsittelyyn rikostutkinnan ja oikeudellisen seuraamusten yhteydessä. Valvontaviranomaisten toimii tietosuojavaltuutettu, joka valvoo Suomessa tietosuojan lain säädännön noudattamista, käsittelee valituksia ja voi määrätä seuraamuksia tai antaa korjaavia määräyksiä. Mitkä säännöt ja periaatteet tulee noudattaa henkilötietojen keräämisessä ja käsittelyssä? Lainmukaisuus, oikeudenmukaisuus ja läpinäkyvyys käsittelee tietoja laillisesti ja informoi rekisteröityjä selkeästi. Tarkoitussidonnaisuus käyttää tietoja vain siihen tarkoitukseen, johon ne on alun perin kerätty. Minimoiminen kerää vain välttämättömät tiedot, eli ei ylimääräistä tiedot, vain se, mikä tarvii. Täsmällisyys pitää tiedot ajan tasalla ja oikeellisina. Tietojen ja väärentäminen peittely on rikos. Säilytyksen rajoittaminen. Säilytä tietoja vain niin kauan kuin on tarpeen. Älä pidä turhia kopioita. Ehjyys ja luottamuksellisuus. Suojaa tiedot asianmukaisen turvatoimin niin, että vain valtuutetut pääsevät niihin käsiksi. Vastuullisuus. Pystyt osoittamaan noudattavasi tietosuojasäädöksiä. Mitkä toimenpiteet ovat tarpeen henkilötietojen suojaamiseksi, esim. Salaus ja pääsynhallinta? Salaus ja pääsynhallinta ovat keskeisiä, koska ne estävät luvattoman pääsyn. Kun tiedot on salattu, häkkärien on paljon vaikeampi lukea tai muokata niitä.
käytä vahvoja salasanoja, monivaiheisia tunnistautumista ja roolinperusteita pääsyn hallintaa. Mitä sääntöjä on noudattava, kun henkilötietoja jaetaan tai siirretään kolmansille osapuolille? Tietojen ja jakamiseen tai siirtoon on oltava laillinen käsittelyperuste, esim. Suostumus, sopimus tai laki. Ja käyttötarkoitukseen on vastattava alkuperäisestä tarkoituksesta. Jaettavan tiedon on oltava minimissään tarpeellinen, ei ylimääräistä tietoa. Varmista, että vastaanottaja käyttää vahvaa salausta ja pääsynhallintaa. EU, ETA-ETAn ulkopuolisiin siirtoihin sovelletaan vakiosopimuslausekkeita tai komission hyväksymiä riittävyyspäätöksiä. Ilmoita rekisteröidyille siirroista, seuraa siirtoja, auditoi turvallisuutta säännöllisesti ja kouluta henkilökuntaa. Mikä oikeuksi rekisteröidyillä on omiin henkilötietoihinsa nähden? Rekisteröidyllä on oikeus saada pääsy omiin tietoihinsa ja tietää, miten niitä käsitellään. Hän voi pyytää virheellisen tietojen oikaisua tai vaatia tietojensa poistamista tietyn edellytyksiin. Hän voi myös pyytää tietojen käsittelyn rajoittamista tai että tietonsa annetaan siirrettävässä muodossa. Rekisteröidy voi vastuuttaa henkilötietojensa käsittelyä, erityisesti markkinointitarkoituksiin, ja vaatia, ettei hänen sovelleta automatisoitu päätöksiä. Mitkä ovat tietomurrot ja tietovuotot ja miten ne voivat vaikuttaa yksilöihin tai organisaatioihin? Tietomurrot ja tietovuodot voivat johtaa yksityisyyden loukkaamiseen, identiteettivarkauksiin, taloudellisiin vahinkoihin, maineen menetykseen. Organisaatioilla seuraukset voivat olla taloudellisia, sakot, vahinkokorvaukset, oikeudellisia ja imagoon liittyviä. Yksilöiden kohdalla kyse voi olla elämänlaadun heikkenemisestä, pelosta tai häirinnästä. Tiedon luotettavuus ja disinformaatio. Mitkä tarkoitetaan tiedon luotettavuudella ja disinformaatiolla? Miksi tiedon luotettavuus on tärkeä? Informaatioteknologian aikakaudella. Propaganda ja valeuutisia esiintyy nykyisessä informaatioteknologian aikakaudessa runsaasti. Ne vaikuttavat meihin kaikkiin. On tärkeää ymmärtää, mihin poliittiseen suuntaan uutislähde kallistuu tai ketkä ovat taustalla, sillä se muokkaa lopulta sitä, minkälaisia tietoja vastaanotamme. Oman uutislähteiden ennakkoasenteiden tiedostaminen auttaa hahmottamaan kokonaiskuvan saamastamme tiedosta. Miten disinformaatio voi vaikuttaa yhteiskuntaan ja yksilöihin? Disinformaatiolla voi olla monenlaisia vaikutuksia. Kun sillä kiristetään jännitettä kahden ryhmän välillä, se voi johtaa pelkoon, vihaan tai pahimmillaan jopa väkivaltaan tai sisällissotiin. Hallitukset voivat käyttää disinformaatiota propagandansa ylläpitäen estääkseen kansan nousuja pitämällä todellisuus piilossa. Mikä on väärän tiedon, misinformaation ja disinformaation välinen ero? Disinformaatio on tahallista ja manipulatiivista.
koska ne levittävät sen levittäjä tietää tiedon olevan virheellistä. Misinformaatio puolestaan on virheellistä ja epätarkkaa tietoa, jotta ei levitetä tarkoituksellisesti harhaan johtamaan, usein huolimattomuudesta johtuen. Mitkä ovat luotettavan tiedon ominaisuuspiirteet, esim. Lähteen tuotettavuus ja tekijän asiantuntemus. Ajankohtaisuus tarkoittaa tiedon ajantaisuutta. Eräs tarina kertoo isästä, joka osti pojalleen avaruuskirjan ja sen astronautin allekirjoittamana koulussa opettaja väitti Kiinan muurin näkyvän avaruudesta, mutta poika järjesti kirjan perusteella todistusaineistoa ja korjasi opettajan virheen. Opettajan vanha tieto oli vanhentunutta väärää tietoa, joten on aina tärkeää seurata ja löytyykö tietoon uutta ja luotettavaa evidenssiä. Merkityksellisyys kuvaa tiedon merkitystä omiin tarpeisiin. Vaikka tieto olisi totta, se ei aina ole hyödyllistä. Mieti, auttaako se suoraan kysymykseesi ja onko se oikean tasoista, liian yleistä tai liian yksityiskohtaista. Auktoriteetti viittaa tiedon lähteeseen ja tekijän asiantuntemukseen. Tarkista kirjoittajan taustaa, koulutusta ja kokemusta. Myös kouluttamattomat tekijät voivat tuoda luotettavaa tietoa, mutta tällöin on varmistettava tiedon paikansapitävyys muilla keinoin. Tarkkuus liittyy tieton oikeellisuuteen ja totuudenmukaisuuteen. Kokeelliset toistot ja tutkimus vahvistavat harvinaisetkin teoriat, kuten kehonrakennusfilosofi Mike Menzerin harjoitusmenetelmä, joka osoittautui monilla toimivaksi, vaikka hänellä ei ollut virallista tutkintoa. Tarkoitus kysyy, miksi tieto on luotu. Pohdi, kenelle tieto on suunnatta ja mikä sen on tavoite. Jos tarkoitus on aiheuttaa eri puraa tai harhautta, ole erityisen varuvillasi. Mitkä ovat luotettavia tiedonlähteitä, esim. Tieteelliset, julkaisut tai viralliset lähteet? Luotettavista tiedonlähteitä ovat vertaisarvioitut tieteelliset julkaisut ja riippumaton media sekä joskus ilmianantajat ja maan pakoon joutunut journalistit, jotka toimivat ilman hallituksen suoraa vaikutusvaltaa. Rajoitettuissa tai puolueellisissa ympäristöissä alustat, kuten Radio Free Asia tai China Digital Times, tarjoavat vaihtoehtoisia raportointia. Virallisia lähteitäkin kannattaa kuitenkin aina varmentaa ja rinnastaa muihin lähteisiin. Miten arvioida uutisartikkelin tai verkkosivuston luotettavuutta? Tarkista ristiriidat ja puutteet. Onko raportointi valikoivaa tai pintapuolista? Kiinnitä huomiota kirjoitustyyliin, sävyyn ja lähdeviittauksiin. Luotettava artikkeli sisältää selkeät lähdeviittaukset tasapainoiseen näkökulmaan ja konkreettisia evidenssiä. Propagandan tunnistaminen toistojen tai syntipukeja hakevien keinojen avulla auttaa paljastamaan manipuloinnin. Miten tarkistaa ja varmistaa tiedon
pitävyys. Faktantarkistussivustot. Faktantarkistussivustot auttavat, kun ne ovat käytettävissä muutoin tiedon paikansa pitävyyden. Voi varmistaa vertamalla useisiin lähteisiin, analysoimalla satelliittikuvia, valokuvien aikailemo ja OSINT-menetelmät. Tämä OSINT tarkoittaa Open Source Intelligence Network, mikä se tuo T-kirjain oli, mutta no, ne menetelmät, eli se on open source, eli se on kaikille niin kuin vapaasti näkyvillä, paitsi jossain, no Kiinassa esimerkiksi voisi olla, että OSINT on ehkä kiinni, mutta silti se on open source niin kuin intelligence network. Tai jatkamalla havaintoja luotettavuissa salatuissa verkostoissa. Joskus totuus paljastaa valtiollisissa tietonannoissa olevien epäsuorien tunnustusten kautta. Mitkä ovat yleisimmät disinformaation leviämismuodot? Esim. Sosiaalinen media, huijaussivustot. Miten tunnistaa epäluotettavaa tai väärää uutinen? Disinformaatiota levitetään yleisesti sosiaalisessa mediassa, uutissivustoilla ja tunteisiin vetoavilla yksipuolisilla julkaisuilla. Autoritaarisissa valtioissa valtion media voi vaientaa keskeisiä aiheita tai käyttää harhaanjohtavaa kieltä, epäluotettavat uutiset puuttuvat usein todennettavat lähteet, ne sisältää latautunutta kieltä ja välttää kriittistä tarkastelua. Mitkä menetelmät ovat käytössä disinformaation torjumiseksi? Esim. Medialukutaito ja faktantarkistus. Disinformaatiotorjunnassa korostuvat medialukutaito, kyky tunnistaa manipulointia, kyseenalaista motiivia ja ymmärtää erilaisen alustojen ja hallitusten narratiiveja sekä faktantarkistusta. Avoimen lähtekoodin analyysi, salattu viestintä ja luotettavan tiedon jakaminen varmennettuissa verkostoissa. Tämä teksti oli kirjoitettu, mä itse kirjoitin tämän tekstin englanniksi, eli tämä on vähän epäselkeä silleen niin kuin suomeksi, koska mä käytin ChatGPT:tä tähän varten, että mä pystyisin translateamaan se suomeen ja sitten mä vähän pikku muokkauksia tein niin kuin tähän tekstiin, että se on helpompi lukea, mutta tämä teksti oli alun perin englanniksi, eli se on silleen vähän epäselvää niin kuin suomeksi, mutta se suurin osan informaatiosta tässä pysyy samana, eli ei se mitenkään niin kuin silleen ole paha. Mutta kiitos, että kuuntelit tätä videota ja mun pitäisi mennä nukkumaan. Hyvää yötä.